tämmöisen extenderin laajentimen, pistin tuota tähän neljäkeverkkoon. Eli se käytännössä tähän oli viiveet ja jitterit pikkusen isompi ja lattaus huomattavasti pienempi, eli jotta 20-30 välillä aina niin tämä laajentaja tosiaan viive on alle 30 ja jitteri alle 10 nyt, ja lataus tällä hetkellä niin on ihan eri luokkaa, eli joku 25 vai 30. Eli tämä auttu. Lähetys nyt on sitä samaa luokkaa, noin suurin piirtein. Ehkä pikkusen parempi kuin kuitenkin sitten nostaa lähelle 20 tuossa lopussa. Mutta tämä oli jännä, eli mullahan oli yhteys, nettiyhteystä koneelta niin tähän modemiin. Ja mä jouduin tämä sillä lailla, kun etä VPS-systeemin kautta kytkeytynyt, millään lailla ne mä jouduin asentamaan sen tuolla puhelinkaapelilla tai laajakaista kaapelilla koneessa, ja siihen sitten virta. Ja tuossa näkyy nyt noin, eli se on täydet kentät, eli helvetin hyvin niin kun pelaa tässä, mutta tässä oli jännä, eli kun ensin rekisteröi jyttää, niin se automaattisesti menee sinne omalle sivulle ja siihen heti salasana tuohon extenterin pitää laittaa ja sitten lähettää eteenpäin kysymyksiin vastattaa, eli siinä tulee sitten semmoinen, kun se kysyy salasanaa, niin se on se wifi-tunnus. Katon pohjasta saapi. Ja sitten kun tullaan eteenpäin, niin se tavallaan luopi yhteyden. Eli mulla on 4G-gateway-2P01. Niin se samaan luopi, mutta siihen, kun tekee muutoksen sitten tähän, eli kirjoittava viiva EXT perään laajennusosaan, niin se hyväksyy sitten. Ja sitten siinä oli semmoinen juttu vielä, että minä otin käyttö läppäriltä etin sitten ja otin käyttöön, niin se kuittasi sitten ilmeisesti tämän systeemin. Ja se salasanahan tosiaan on sitten se, mikä on täällä wifi-kii. Ja nyt ei mitään muuta kuin antaa olla, eli kytkettynä näin kaapelilla. Ja virta päälle koko ajan. Tämä näyttää pelaava. Olen yllättynyt tuosta, että tästä nopeudesta, että tosiaan muuttu ihan erilaisesti. Viive on alle 30 millisekunnin, jitteri on alle 10 millisekunnin. Lataus on. Se oli 20-30 välissä. Niin nyt tämä vetää ihan todella hienosti.